puikko. Aasi, taulukko ja tikku. Nuorukainen nimeltä Jaakko. Oli kerran niin onneton. Kotona kautta isänsä. Pahoinpitelyä, että hän koostuu. Hänen mielessään karata ja puikon terä. Hän meni hieman pidemmälle ja hän tapasi tikun. Joten hän sanoi puikon kiinni, lyödä koiraa. Koira ei pureta sitä, poussuu ei pääse. Tyliksi ja en pääse kotiin tänä iltana, koska koira ja tikku. Tämä tapahtui kauan sitten, niinä päivinä ihmiset olivat nälkäisiä. Puh.